Okei. Okay. Kassi Alma. Life alkaa taas. Me lähdetään... Minne me lähdetään? Joo. Minne me lähdetään? Minne me lähdetään? Viro! Me lähdetään Viroon. Kyllä. Nämä meidän lähdetään tämmösiä puolihasardeja, sen takia siis lähdetään me Viroon tai Espanjaan, niin se on silleen, että puoli tuntia ennen lähtöä kaikki on vielä ihan levällä. Ei oikein tarvii enää miettiä eikä tarvii jännittää, niin sit sitä ei oikein stressaa silleen sopivastikaan näitä lähtöjä, mut ollaan aikataulussa. Otatko se videoa vaan? Smile, you're on YouTube. Viron matkustamisen next level pro-tipit on, että kun mennään Lindalla, niin pystyy jättämään katuparkkiin, jos menee viikonloppuna, koska täällä Etelä-Helsingissä ei ole lauantaisin maksullista pysäköintiä. Ja jos menee Tallinkilla, niin pystyy jättämään Jätkäsaareen, joku vaan jaksaa kävellä. Kannattaa pitää nämä mielessä. Seuraava Viron matkustamisen pro-tip on... Ota reppu. Kaikki vihaa vetoloukkuja, kun ne joutuu kompastelemaan niihin siellä, kun tullaan laivasta tai mennään laivaan. Ja näillä on paljon helpompi kävellä tälleen. Kävelee autolta tonne satamaterminaaliin. Ihana auringonpaiste. Me olemme siis yhteenlaskettuna matkustanut Viroon, varmaan puhutaan sadoista kerroista. Mä laskeskelin tässä joku päivä, että Mr. M on ainakin matkustanut varmaan 200-300 kertaa niin kuin ollut laivassa Suomen ja Viron välillä ennen kuin me ollaan edes tavattu, ja mä oon itse kanssa matkustanut varmaan hyvät 100 kertaa. Toki me ei tehdä tätä enää joka viikko niin kuin ennen, mutta me ollaan tänään hirveän hienostelijamatkustelijoita, koska me matkustetaan Linda-luokassa. Niin, meillä on Linda-luokan liput, koska maksaa 22 € per suunta per nenä. Ja muuten, jos ostaa, no halvemmatkin saareliput, se on 20 per suunta per nenä, mä saan opiskelijana 19 €. Mut Martin ei välttämättä saisi sellaista lippua muuten. Niin sen takia me ollaan nykyään sit hienostelijoita, kunnes meillä loppuu toi sarjalippu. Pääsään vähän luksimpaa. Linda-matkustamiseen on aikamoisia karjalauttoja, siellä istutaan kuin lentokoneessa, että ei ole mitenkään hirveän paljon mukavampaa kuin lentokonematkustaminen siinä Cash suhteessa. money, young money. Joo. Nyt laiva ei ole vielä tullut, mennään sisälle, koska täällä tulee kylmä. Aitäh. Aitäh. Anteeksi. Thank you. Joku söökitel onkin value. Sulle. Ja kõige tähtsam minu arust just see, et see jooksöök see, aga et sa saad seda alati puukida nii-öelda see turistiklass, kui sa hakkad, mis ma nüüdki puuksin kolmapäeval, et esimese võib-olla, et see on välja müüdud reedel kella 7 eriti. Sepä se. Saadaan puhuttamaan. Ovesta vasemmalla. Martin on onnessaan, kun hän saa 2 leipää ja 2 browniita ja olisi saanut viiniäkin, mutta sitä me ei haluttu. Mä en saa syödä mitään. Se on aina hyvä, että kun itse ei saa syödä mitään, niin ainakin on sitten vähintään onnellinen mies vatsa täynnä. Nää ilmeet, joita videolle tallentuu.
Mä tosi uppoutuneesti editoin koko matkan. Ja yhtäkkiä me ollaan perillä. Like a sir. Etuovesta pääsee Lindeluokasta ennen ulos kuin noi kaikki muut. Olemme saapuneet Tallinnaan. Tän videon juttu oli tässä. Muistakaa laikkia, tilaa sitä kaikkea. Me lähdetään etsimään kuskia. Moro!